uskomatonta, mutta totta. Kesä on vihdoin saavuttanut Suomen. Ai että siellä on kirkasta ja lämmintä. Ja uskomattomuudesta puheen ollen rakennetaan aasinsilta tämän päivän kirjaan. Eli Ville Haapasalon Et kuitenkaan usko. Katsotaan, mitä se kirja on meille tarjonnut. Kirja kertoo Ville Haapasalo 90-luvusta Venäjällä ja Neuvostoliitossa ennen sitä. Ville on ollut ensimmäinen ulkomaalainen, joka on mennyt Moskovan teatterikorkeakouluun 90-luvun alussa. Ja haasteita on ollut matkalla suureksi tähdeksi. Onnea, sattumia ja ennen kaikkea erittäin paljon kovaa työtä, että hän on sinne päässyt. Kirja on täynnä tarinoita. Lapin miehelle tulee mieleen, että juurikaan siellä vähän lisääkin saattaa olla, mutta tai vähän väritettyä tarinaa. Parasta siinä on, että kaikki voi olla aivan täysin totta. Erittäin hienoja tarinoita. Ja uskomattomia semmosia. Kirja itsessään on myös tarina. Se on kokonaisuus Villen 90-luvusta Venäjällä ja Neuvostoliitossa, vaikkakin hän on muutamassa kohdassa kirjaa pomppaa kyllä sinne 2000-luvullekin. Se kertoo siitä työmäärästä, mitä Ville on ollut valmis tekemään siinä, että hän on tähteyden saavuttanut. Ja hänellä on ollut hyvin selkeä visio siitä ja kuva, että mihinkään suunta, mihin hän on menossa. Helppoa se ei ole ollut missään nimessä, vaan siellä on oikeasti pitänyt tehdä duunia ja paljon. Muutama onnenkantamoinen ja paljon hyvää onnea myös siinä, että ei mies ole hengestään päässyt hurjimpina vuosina. Metsästyksen kansallisia erikoisuuksia oli lopullinen läpimurto leffa, jossa Ville tuli koko Venäjän kansantietoisuuteen. Joka tapauksessa kirjaa kyllä suosittelen luettavaksi. Siitä on ehkä vaikea poimia semmoisia yksittäisiä tarinoita. Kyseessä on kuitenkin kokonaisuus. Ja sieltä alta paljastuu nimenomaan tämmöinen tietynlainen brändi kansan miehestä, minkälaiseksi Ville itseään on aina halunnut rakentaa. Kansan keskuudessa kulkevaksi yhdeksi meistä. Ja erittäin hyvin siinä onnistunut. Itessään semmoinen periksi antamattomuus, usko itseensä ja usko siihen, että saavuttaa asioita sekä valtava innostus uusiin asioihin on ohjannut sitä miestä kyllä eteenpäin. Ja kaikkea hyvää pitää kyllä äijälle toivottaa kaikilta osin. Kokonaisuutena helppolukuinen hyvä kirja. Kolahduksia.com kirjavlogi antaa Ville Haapasalon Et kuitenkaan usko -kirjalle 3,5/5.